Paskat housuus, kun mulla ei ollut silloin aurinkolasia, sit rupes päivä menee maille ja silmät vuosia ja kallis, että voi vittu, et mä enää sitä enää olla. Aurinko paistaa takaa, se on paras kuulta. Ja kyllä se mylly on, ei sitä kannata, että... Pikkasen hit... Mikä se olikaan Kalle, se aseto on viimeinen, mikä venäläinen näkee. Se kaasu on aika hyvin, se on pikkasen ehkä laiska tulemaan taas, että no se on sen verran rikkaalla vielä. Eiks mene muuten iloisemmin kuin silloin syksyllä? Oikein sanoo. Ehkä se on vaan, että mä keskityin niin paljon, että mä yleensä näin sen saatana.